Mitäs sulla? Ootko tehnyt mitään uuden vuoden lupauksia? En. Mä päätin, että mä en tee ollenkaan uuden vuoden lupauksia. Mä en lupaa mitään. Se on peruspolitiikan, en lupaa mitään. Tuo on hyvä tavoin mennä politiikkaan. Ei, kun mä ajattelin, että, silleen, että mä, sen sijaan, että mä alan joka vuosi keksiä jotain uusia lupauksia, niin mä päätin sen, että mä alan vahvistaa mun arvopohjaa. Se on niin kuin mun ainut lupaus joka vuodelle. Sen sijaan, että mulla on niin kuin treenaus, ruoka ja hyvän tekeväys lupaukset, jotka tuskin kestää helmikuuhun asti, niin sen sijaan mä niin kuin vahvistan jotain, mikä mulla on. Niin kuin vaikka hyvät arvot. Ja sitten tietysti sitä joka vuosi tekee sen, että pysyy arvoissaan kiinni, on avarakatseinen arvojaan kohtaan ja vuorovaikutteisempi. Se on niin kuitenkin mun juttu. Mitkä nuo arvot on, mitä sä niin kuin lupaat itselle? Tai anna joku esimerkki jostain lupauksessa, jos sä haluat. No, mä oon jotenkin koittanut tiivistää silleen kolmeen arvoon oman arvomaailman, vaikka on niitä paljon muitakin, jotka kuljettaa elämää. On niin kuin yhdenvertaisuus, rauha ja palveleminen. Eli yhdenvertaisuus, rauha ja palveleminen, koska mä jotenkin näen, että yhdenvertaisuus... Mitä noin tarkoittaa sitten? Niin. No okei, yhdenvertaisuus on aika teknis, niin. Silleen periaatteessa itsestäänselvä, mutta miten se tarkoittaa, että miten sä, millaisen lupauksen sä teet itselleen? Mä tein lupauksen, että okei, mä liikun joka päivä. Se tarkoittaa, että mä liikun joka päivä. Niin. Mutta miten sä mittaa, tai pystyt sä mittaamaan noit mitenkään? No ehkä oman niinku asenteen kautta. Että jos mä vaikka yhdenvertaisuus mulle tarkoittaa sitä, näin, niin kuin, se on ehkä syvällisempi ja vähän filosofisempi se, että et mulle niinku... Joka ikinen sielu, joka ikinen elävä eläntö on yhdenvertainen verrattuna korkeampaan, jota mä kutsun Krishnaksi, niin se on niinku semmoinen, että mä en, mun asenne tosta yksilöä kohtaan, sen sua kohtaan, ei ole automaattisesti semmoinen, että sä oot paha tai hyvä tai muut vastaavaa, vaan se, että mä kohtelen sua, kuten mä kohtelisin ketä tahansa muutakin. Vaikka mä kohtelisin sua huonosti? Lähtökohtaisesti kyllä, joo. Riippumatta. Riippumatta. Ja totta kai, jos sä kohtelet mua huonosti, niin sittenhän se ei tarkoita, että päivittäin vuorovaikuttaisin sun kanssa. Mutta se, että mä en kuitenkaan halveksu sun elämää tai sun arvoa elämään tai arvoa elämiseen, sitä mä en halveksu kuitenkaan. Tai halveksu sua ihmisenä. Niin, just näin. Että jos sä et tykkää musta, it's okay, mä en elä sun elämää ja tsemppii siihen. Tarkoittaako toi kuitenkin sitä, että sä voit olla kuitenkin eri mieltä sen ihmisen kanssa? Se on kaksi eri asiaa. Voin olla eri mieltä. Ja todellakin oon eri mieltä monesta asioista monen ihmisen kanssa. Että se ei tarkoita, se ei semmoista joo-joo-mies-juttua, niin kuin yes man asennella, että joo-joo-joo, kaikki jee-jee, hiva jee-jee. Vaan sitä, että mä en halua itse lähteä sellaiselle tielle, mitä mä teknisesti itsekin kritisoin, on se, että asetetaan vastakkain kansakunnat, asetetaan vastakkain ihmiset, ja aletaan lietsoa vihaa. Mun mielestä on täysin väärin. Ja se on mun mielestä yksi syy, minkä takia me unohdetaan meidän alkuperäinen rooli. Ja aletaan tekemään sitä kautta kaikkea tyhmää. Mikä on meidän alkuperäinen rooli? No mä näen meidän alkuperäinen rooli. Me ollaan sielu, joka on Jumalan pienen pieni osainen ja Jumalan palvelija. Se on meidän alkuperäinen rooli. Ja sillä tavalla, jos me kaikki ollaan Jumalan palvelijoita ja Jumalan lapsia, niin miksi mun pitäisi vihaa sua? Sen sijaan me voidaan auttaa toisiamme siinä, että me voidaan palvella paremmin Jumalaa. Ja Jumala tykkää ihan varmasti kivaa. Vähän niin kuin, että jos me ollaan veljeksi, niin vanhemmat tykkää sitä, että me autetaan toisiamme sen sijaan, että me riidellään. Kyllä. Ja varmasti moni vanhempi voi allekirjoittaa sen, että ei ole kiva, että lapset riitelee. Mä mietin vaan tuossa, kun puhuit silleen, että sä haluat olla yhdenvertainen henkilön kanssa, vaikka... Otetaan nyt esimerkiksi joku perussuomalainen tai joku joka niin kuin vihaa vaikka sun ja mun näköisiä ihmisiä. Miten sä harjoitat sitä yhdenvertaisuutta häneen niin kuin sit käytännön tasolla? No jos sanotaan näin, että mä en ole todellakaan samaa mieltä hänen kanssaan. Ja koska mä alun perinkään en näe, että ihon väri pitäisi olla minkään syy vihata toista henkilöä. Ja meillä on muutenkin, niin kuin, ja jos hän... Totta kai mä haluan keskustella hänen kanssa aika pitkäänkin, että minkä takia hän on päätynyt vihaamaan ketä tahansa randomia henkilöitä hän ei tunne, vaan sillä perusteella, minkä näköinen iho hänellä on. Niin tavallaan tämä käsitys ylipäätään on vähän hassu. Eli sen takia rasismilla ei loppujen lopuksi ole mitään pohjaa teoreettisesti, koska se on vaan sitä, että sä vihaat, koska sulla tuli vihan tunnettu toista henkilöä kohtaa, ja sitten se on sen ihonvärin takia. Mutta että sä tunne sitä henkilöä, sä et tiedä sitä henkilöä, ja mikä siinä niin kuin on vihastuttava asia? Se ulkokuori vai se persona vai mikä? Niin ihan kiva olisi haastaa joku tyyppi ja kysyä, että mikä on se niin kuin dig deep into the problem.
Ja varmasti siellä voi olla joku huono kokemus jonkun henkilön kanssa tai jotain muuta vastaavaa, tai pelkästään populismin uhrina ollut se henkilö. En tiedä. Mutta se on tunne perästä kuitenkin, tai kun tunne... No hyvin todennäköisesti voi olla. Mutta sen takia niin kuin sen sijaan, että mä alan niin kuin, tavallaan käymään häneen niin kuin hyökkäävästi, verbaalisesti, kun hän käy minuun, niin sen sijaan mä voin niin kuin antaa sen asian olla, jos ei mua häiritse. Mutta se ei tarkoita, että mä kuitenkaan niin kuin tavallaan lähtisi ratkomaan rasismia pois, kitkemään rasismia pois tästä yhteiskunnasta, koska se ei ole niinku semmoinen NS-oletus, joka pitää olla. Elämässä pitää olla hyviä juttuja, ei niinku semmoisia pahoja juttuja, ne pitää kitkeä pois tietenkin. Niin, ja siis muutenkin ylipäätänsä, että niinku tosta kun sä puhut niinku henkilöistä, jotka on tosi driven by, ne on niinku motivoituneet vihan perusteella, tai ne on tosi tunteen vallassa, niin ne yleensä ehkä analysoi, että hei, miksi mulla tulee tällainen fiilis, kun mä näen Gurmanin telkkarissa vaikka esimerkiksi ja niin edelleen. Mutta mä mietin vaan tota, että yhdenvertaisuus tai että et sä teit lupauksen, että sä pyrit olla mahdollisimman yhdenvertainen, niin tarkoittaako se sitä, että sä pyrit olemaan mahdollisen rationaalinen tietyllä tapaa? Että onko se vähän niin kuin, että sä yrität heittää niin kuin tunteet pois pelistä, negatiiviset tunteet pois pelistä? Niin joo, ehkä ihmisten kohtelun osalta kyllä joo. Joo, että tota... Että se, että mun ei tarvii niinku, samalla tavalla, jos joku näkee mut tummaihoisena kadulla, niin samalla tavalla, jos mä näen jonkun, joka on erilainen kuin minä, niin mun ei tarvii siltä osin tavallaan lähteä kritisoimaan kenenkään ulkonäköä tai perustelemaan, kommentoimaan toisesta henkilöstä siltä osalta, mitä mä näen häntä ulkokuoresta. Sen sijaan niin mä haluan tietää, mikä ajatukset on. Mä sanoisin niin, että jokaisella meillä on ennakkoluulot ja jokaisella meillä tulee tietynlaisia niin kuin fiiliksiä aina. Niin kuin mä näen jotain, niin mulla tulee jonkunlaiset... Vitsi, sorry. Se on busy man, tietysti. Sillä sai puhelut koko ajan. Jep. Mitä mä olen sanomassa, että meillä on jatkuvasti... Niin kuin, meillä tulee tunteita asioista. Sä näet jonkun auton, sit sulla tulee, että toi on köyhä auto tai toi on huono, tai sä näet jonkun ihmisen, että tää on tällainen tai tollainen. Tietysti me rekisteröidään, meidän aivo tekee sitä alitajunnallisesti, me niin kuin jatkuvasti tehdään sitä. Mutta ehkä se, jos me pystyttäisiin mennä niin kuin ottaa askel taaksepäin sille, että hei, miksi mä oon näin tätä mieltä tästä asiasta? Mutta it matter, tietää? Niin, toi autoesimerkki on tosi hyvä, koska... Et me saadaan toki erilaisia syötteitä, tietsä, me saadaan mielikuvia, että Lamborghini on parempi kuin Fiat, no toki autojen keskuudessa siinä on tietty eronsa, mutta mua ei kiinnosta, mikä auto sulla on, mä haluan tutustua siihen kuskiin. Samalla tavalla mä en halua, mua ei kiinnosta, mikä sun ulkokuori on, sä oot millään tahansa, tiedätsä, ja mä en tulisi tähän esimerkiksi sun podcastiin sen takia, koska muttakin, tiedätsä, näyttää tältä, vaan sen takia, koska mä oon hyvä ystävä. Niin sillä samanlaisella logiikalla mä haluan tuntea niin kuin sut. Mutta se oli hyvä, kun David Guetta oli, mietin mistä biisissä se oli, sehän laulaa siinä, että show me your soul, I wanna know whether you're beautiful inside. Ja se oli jotenkin semmoinen, niin kun mä joskus junnuna popitin, mä en tiedä minkä takia, en enää muista, mä en ikinä kuuntele David Guettaa, mutta se jostain alkoi soimaan. Se on hyvä lause siinä mielessä, että sun pitää oikeasti alkaa ymmärtää ihmistä tavallaan niin kuin sen pohjimmaisen sisällön kautta. Ja kun meillä on tosi paljon ulkoisia rooleja, niin mä haluan tavallaan lähteä ehkä oma kohtaaminen toisen henkilön kanssa pitäisi olla siltä näkökulmalta yhdenvertaista. Se on niinku mikä mun ehkä se mitä mä kohtelen ihmisiin, ehkä se on se varmaan Keskitytkö siihen, että miten sä itse kohtelet sitä ihmistä? Joo, kyllä. Ja toi on ehkä fiksua, koska miten joku toinen tulee kohtelemaan sua, sä et pysty siihen vaikuttamaan, mutta sä voit vaikuttaa kuitenkin, että millaiset tunteet sulla on, tai tunnistaa, että okei, nyt mulla tuli tällaiset tunteet. Tuo on ehkä yksi semmoinen asia, mitä mä oon kiinnittänyt huomioon niin kuin lähiaikana, että okei, vitsi, aina kun mä oon tämän tietyn henkilön kanssa tekemisissä, mulla tulee tällaiset tietynlaiset tunteet, että mä oon sillä, että okei, miksi mä koen näin? Ei mun tarvi kokea näin. Ja mitä mä voin tehdä, että mä en koe silleen, ja ylipäätänsä, että okei, miksi mä keskityn vaan toisten tekemisiin, kun on niin paljon asioita, mitä mun pitäisi keskittyä niin kuin omissa tekemisissä. Meidän pitäisi olla niin kiireellisiä itsemme kanssa, että sulla ei olisi aikaa. Paitsi sä oot politiikko, sun pitää pitää tätä yhteiskuntaa yllä. Mutta siinkin mielessä se, että mä en voi tehdä jaottelua, että esimerkiksi vain punapaitasilla saisi olla terveyspalveluita, mutta taas esimerkiksi kieltäpaitasilla ei saisi olla.
vaan se, että ihan sama mikä paita sulla on, sulla pitäisi olla oikeus terveydenhuoltoon. Mm. Tämä on se, mikä lähtee yhdenvertaisuuden tasolta. Tuo on tosi hyvä, hyvin kiteytetty ja mun mielestä on tosi hyvä arvo, mitä jokaisen kannattaisi ehkä harjoittaa enemmän tai vähemmän.